Moni voi varmasti samaistua tilanteeseen, jossa löydät itsellesi tekemisen kohteen, johon suhtaudut intohimolla. Käytät siihen paljon aikaa ja vaivaa. Mahdollisuudet tuntuvat rajattomilta. Lopulta päädyt tekemään sitä toisten ihmisten ohjaamana. Alat vähitellen kokea, että tekemisen vapaus on menetetty ja joudut toimimaan ympäristön asettamien rajojen sisällä. Mieleen herää kysymys. Mikä oli vapauden hinta? Lahden elokuvakoulun ensimmäinen vuosi alkoi. Huomasin pian, että itse tekemisen rinnalle tuli nyt paljon elokuvan teon teoriaa sekä harjoitustehtäviä. Yksi näistä tehtävistä oli oma vapaa 3-minuuttinen lyhyt elokuva. Päätin kirjoittaa löyhän jatko-osan Kontaktille, jossa Timon ja Askon esittämät poliisit palaisivat hauskoihin rooleihinsa. Tämä lyhyt elokuva oli nimeltään Todistaja, jonka tarinassa väärinkäsityksen seurauksena Askon näyttelemä poliisi laittaa murhapaikalla uuden tulokkaan koville. Tässä on jumalauta hulikaani. Tommonen pikkujuoppo. Kriminaalirikollinen. Hei, kato, ei vedetä loppuun tätä. Puolijuoppo, pikkurikollinen. Pikkujuoppo. No niin, mitä? Se on siis puolirikollinen. No, se olisi lievempi asia. Mä pyöritän sua tuo ojassa niin kauan, että sä alat vinkua äitis helmoihin. Jermu tuli esiintymään pieneen konstaapelin rooliin. Itse näyttelin juoppoa todistajaa. Ei ehkä voi erehtyä. Turpaki. Vaikka todistaja muistutti minua siitä, kuinka vapauttavaa oli tehdä omia lyhytelokuvia, Tämmöstä tää nyt sitten aina on. olin varma, Aina välillä. että hauskat poliisihahmot olivat nähneet estraadinsa viimeistä kertaa. Lahdessa ensimmäinen kouluvuosi huipentui pian 3 fiktioelokuvaan. Itse ohjasin niistä yhden, joka oli nimeltään Jätehuolto. Tarinassa poika tapaa isänsä, joka pyytää tämän viimeiselle keikalle, joka onkin lopulta ruumiin hävitys. Jätehuolto oli samalla kuvaaja Joonas Niemen sekä minun ensimmäinen yhteinen projektimme. Vaikka olimme päässeet vihdoin taas tekemisen makuun, riitti koulussa edelleen puisevia harjoitustehtäviä. Kaipuuni tehdä omia projekteja kasvoi. Seuraavana kesänä tuttavani Aleksi Närvä TTVOlta ehdotti, että tekisimme 2 kontaktilyhytelokuvalle jatkoa. Hän kirjoittaisi, minä ohjaisin, sellaisina kevyinä viikonloppuprojekteina. Olin epäileväinen idealle, mutta silloin haluni tehdä jotakin omaehtoista nousi jälleen esiin. Joten suostuin. Aleksi alkoi Tampereella kirjoittamaan seuraavalle jatkosalle käsikirjoitusta. Työnimenä oli Kontaktikuulustelu. Nyt 60-luvulle sijoittuvan tarinan hahmot saivat nimensä, kovaotteinen komisario Osmo Mälkiä sekä tämän rauhallisempi työpari etsivä Risto Valkeapää. Mälkiälle kirjoitettiin kuollut vaimo sekä poliisilaitoksella työskentelevä tytär Sirpa. Mälkiä paini traagisen menneisyytensä kanssa sillä seurauksella, että välit tyttäreen olivat viilentyneet. Mälkiä ja Valkeapää saivat selville, että silminnäkijä tunsikin tiedonvaihdossa olleen kontaktin. Lisäksi hän paljasti, että tiedonvaihdossa saatu lappu olikin näkymättömällä musteella kirjoitettu vihje. Näin kuulustelu yhdisti 2 ensimmäistä kontaktielokuvaa. Jukka Moisio, joka oli Aleksin koulututtuja, lähti kuvaajaksi. Vuoden 2009 lopulla esituotanto oli saatu hyvin käyntiin ja tunsin, kuinka innostuneisuuteni oli jälleen palannut. Nyt minulla oli kuvaaja, lavastaja ja jopa puvustaja, joiden kanssa oli mahtava suunnitella elokuvaa. Työryhmä koostui lopulta niin Lahden elokuvaosaston kuin TTV:n opiskelijoista. Nyt tehtiin isosti. Halusin kuulustelun saman vapauden kuin aiempina vuosina, joten päätin leikata sen myös itse. Koska en ollut editoinut yli vuoteen,
tarjouduin leikkaajaksi tuttavani Samuli Jomppasen tieteisanimaation Materia. Siirryin kohti vaihetta, jossa elokuvaprojektit veivät koulupäivieni lisäksi nyt myös kaiken vapaa-aikani. Kun janosin vapautta tehdä itse, lisäsin samalla salakavalasti työkuormani määrää. Tästä huolimatta kuulustelu eteni ja kuvaukset käynnistettiin helmikuussa 2010 Tampereen Pyynikillä tiedonvaihtotakauman kohtauksilla. Älä päästä pihalle. Tuliko sieltä mitään? Maaliskuussa siirryttiin Viinikan vanhaan leipomoon, jossa oli kuvattu viimeisellä jaolla projektia muutamaa vuotta aiemmin. Nyt sinne lavastettiin poliisilaitoksen käytävä sekä toimisto. Paikalle tuli runsaasti työryhmää ja kuvauskalustoa. Laffi. Käy. 8 ensimmäinen kamera. Pistä olemaan Laffi. Käy. Kun isä ja Asko tulivat kuvauksiin ja pukeutuivat roolivaatteisiinsa, huomasin, kuinka luontaisesti he omaksuivat uudistuneet hahmonsa. Mälkiä ja Valkeapää olivat syntyneet. Katokki, tästä parkkipirkkoa oli näyttää lähinnä. Nää on sen tason agenttihommia. Tuommoinen tohvelisankari ei tiedä sitä yhtään mitään. Koska en ollut tottunut tilanteeseen, jossa kameran takana oli suuri määrä ihmisiä tarkkailemassa mun näyttelemistä, niin aloin jännittämään suoritustani. Ja jo ensimmäisen ottoni taisin mokata pelkästään sen vuoksi. Vittu jäi hiha kiihtoon. Samaan aikaan, kun olimme käynnistäneet kuulustelun kuvaukset Tampereella, oli Lahden koulussa alkaneet toisen vuosikurssin fiktiotuotannot. Aloin ymmärtämään, kuinka raskasta oli tehdä omia projekteja pakollisten koulutöiden rinnalla. Se oli hinta, joka vapaudesta piti maksaa. Kivan kaverin kuvausten jälkeen siirrymme Tampereen Pyynikille kuvaamaan kuulustelun seuraavia kohtauksia. Jouduin nyt itse näyttelemään kameran edessä. Vaikka väsymys painoi, Vittu ihan paskatellaan. oli pakko puskea eteenpäin. Vaikka kuvausvaihe oli uuvuttava, tuotannossa oli paljon asioita, jotka innostivat jatkamaan. Erityisesti se, että työryhmän sekä kaluston lisäksi saan hankittua myös ammattinäyttelijöitä mukaan. Jori Halttunen suostui TV-toimittaja Veikko Forssin rooliin. Kiitos! Otetaan uusi! Ne oli hyviä hetkiä siinä. Veera Degerholm esitti Mälkiän kuollutta Johanna-vaimoa ja Jorma Markkula näytteli ministeri Nyysteeniä, jonka osuudet kuvattiin Tampereella. Kiitos. Tallissa, jossa olimme tehneet aikoinaan tehtaiden Lumon pienoiskaupunkeja, kuvasimme tarkkaampujan kiväärin lähikuvat. Käytimme otoissa isäni oikeaa metsästyskivääriä ja kovia patruunoita. Toukokuuhun mennessä kuulustelu oli kuvattu valmiiksi. Kuvauspäiviä oli kertynyt 8 ja materiaalia noin 6 tuntia. Kesä alkoi ja palasin vuorotöihin Tampereelle, joiden lomassa leikkasin elokuvaa Lahdessa. Äänen jälkitöitä aloimme tehdä Muotoiluinstituutissa, myöhemmällä vuosikurssilla olevan Toivo Kallion luotsaamana. Kuulustelun ääniin panostettiin nyt aivan uudella tavalla. Asko ja Timo tulivat jopa Lahteen asti äänittämään joitakin dialogeja uudelleen. Kontakti. Muistan, kun olin ensimmäisiä kertoja äänieditissä, tunsin, kuinka olimme onnistuneet luomaan elokuvan maailman eloon. Nyt riittää! Pasi Pitkänen sävelsi meille musiikin, jossa rakensimme poliiseille pauhaavan marssin sekä Mälkiälle oman melodian.
Kontaktikuulustelu oli syksyllä viimein valmis ja järjestin näytöksen Kino Iiriksessä. Katsoimme elokuvan yleisön toivomuksesta 2 kertaan. Kun näin kuulustelun ensimmäistä kertaa, niin olin todella vakuuttunut elokuvan kokonaisvaltaisesta tasosta. Tämä ei jää tähän. Ja ajattelin, että muistakin jatkosista tulee varmasti hyviä. Vaikka kuulustelua oli ollut kuormittavaa tehdä, oli se kuitenkin selkeä harppaus eteenpäin. Elokuva oli asettanut riman ja seuraavassa osassa se tultaisiin ylittämään. Kulisseissa oli kuitenkin alkanut prosessi, joka tulisi koettelemaan tuotannon perustuksia. Seuraavaa kontaktielokuvaa saatiin odottaa yli 10 vuotta. Nää on kuule sen tason agenttihommia, että tommonen... Mä menen ja se. Se oli siinä sitten. Se oli siinä sitten.